taas saataisiko tälle kevättä kuvattaa yksi kylpövideokin. Vanhalla koululla vielä. Uusi ei oikein pelitä. Ei ota oikein virtaa vastaan, eikä se 8 käynnissä. Nyt mitä sitten, jos joskus sattuu hommaamaan niin toimimaan vielä. En yhtään tiedä mitä tästä videosta tulee, kun saat tähän yhdistettyä tuota GoPro-appia. Mutta jos menee pipariksi, niin sitten menee. Ei anneta sen haitata elämää. Pitää ruokatauko tuossa ja hankkia vähän lisää heinän siementä. Nyt jatketaan vehnänkylvöä, helmivehnää. Tässä nyt oli viime vuonnakin vehnä just tässä kyseisellä tällä lohkolla, mitä just nyt kylvetään, ja toisella puolella se oli 7 hehtaaria vehnää, kun muut oli rapsia. Tää on vähän huonompi kasvukunnoltaan huonompia lohkoja, nää 2 tässä. Kaatanut vielä heinän siellä lisää vehnää ihan tyhjäksi piensiemen säiliön, niin sit saa sitten vasta laitan lisää. Niin saa kalibroitua. No oli vanhoja viimevuotisia jämiä, mitä nyt tähän kylvettiin alkuun, ja tänä aamuna hain lisää heinänsiementä tai viherlannoitusnurmi. Se taitaa oikealta peltää. Siinä oli nurminataa ja naapilaa, valokaapilaa sinimailasta ja vähän timoteita. Itse asiassa timoteita oli vähän liikaa minulla tässä oksassa, mutta no sitten sitä on. Tää pois mennään. Yleensä kun on sekoitellut itse heinänsiemen, vähän jotenkin nyt jäi tää homma. Minä laskeskelin, että mulla on enemmän varastossa ja ettei kylvetä näin paljon edes heinänsiementä. Mut sitten kylvetäänkin nyt tästä. Tähän tulee 7 hehtaaria tähän. Nää 2 lohkoa tai on niinku jatkuu, jos kamerassa näkyy, niin tuonne mettään asti. Tässä on vajaa 30 hehtaaria. Käytännössä yhdessä lohkossa, mutta tässä on vuokramaata ja kaikennäköistä tällaista hässäkkää, niin tästä nyt kylvetään tää 7 hehtaaria niin 8 eri lohkossa, jos menee iso viemäri välissä, niin nää kylvetään nyt. Näihin tulee viherlannoitusnurmi. Ainakin seuraavat 2 vuotta on sitten, ja näin. Tosiaan automaattiohjaus ja automaattinen päistekääntö käytössä. Tuo ratti nostaa, niin kamerassa voisi näkyä taas, mitä tuo automaattiohjaus tekee. Tai tuo näyttö tuo CHC-navin Steer Ready-systeemi. Tähän laitoin viime keväällä. Eli kylvöyhdistelmänä on tämmönen 150 Maxumi ja 4-metrinen Multiva Forte FX on kylvökoneena. Ja en tiedä, mä oon nyt alkanut miettimään tässä vähän, että pitäisikö tähänkin laittaa kuitenkin etupyörät. Ei se nyt periaatteessa, vetohan nyt tulee takapyörälle, ja no takana nyt saisi olla toinen 6,5 vielä tuossa rinnalla, mutta sitä nyt ei ole.
Perisynti tuo, kun heittää kiven tonne, mutta pakko koittaa vähän kerää sen. Kai tää olemaan kyllä sen verran tyhjä, että lisää. Lapio. Talta. Tosiaan 20 kilon säkkiä. Saadaan tää tyhjä. Mä tuolta pohjasta lukea. Mitä tässä nyt sitten oli? Sinimailasta, ruokonataa, nurminataa, englannin raiheinää eli monivuotista raiheinää, timoteitä, altsvede, puna-apila, ares puna-apila ja valkoapila. Niin sellaiset meillä on tänään menossa tuonne peltoon. Vähän tasaisemmaksi vielä. Noin, tuohon nyt olis ite voinut vielä laittaa, jos olisi ostanut. No voihan paska. Lähti se naru irti. Olis voinut ite laittaa lisää sinimailasta. Ehkä jopa joukkoon, mutta ehkä. Tää nyt menee. Näkee ensi vuodelle sitten. Sekoittaako ite? Halvemmaksi tulee sekoitella ite, mutta katsotaan nyt. Katsotaan nyt. Kertun kiinni mä aina. Ajan pressu auki, kun oli. Tuo säiliö alkoi olla tyhjä, niin piti käydä aina välillä tassailemassa. Joo. Multiva on 3. kevättä nyt. Tää on vielä vanhaa mallia. Tää ei oo se uudella syöttölaitteella, mutta on tälläkin selvitty. Noin. Siellä on automaattiohjauksen näyttö ja traktori oma näyttö. Siinä ei näy tällä hetkellä muuta kuin nuo tiedot. Multivas on tuo Seatpilot-ohjain. Oon tykännyt kyllä tuosta. On aika yksinkertainen ja helppo käyttää. Katsotaan mikä meillä on. 1142 hehtaaria, kohta 500 tällä. 500 hehtaaria kohta tällä kylvetty. Meidän aikaan. Tää on 20-vuotinen kone. Tää oli vähän käytetty tuolta Kouvolan seudulta. Säädetään vähän 25% tuo. Näkyy siis tuolla näkyy Eco ja Power säätö. Tuosta kun pikavaihe automatiikalla ajan. Kylvönopeus on sen 13 kilometriä tunnissa ja siementä menee sen 360-370 kiloa hehtaarille. Siellä on joku reilu 7,5 itävää neliöllä ja Y5 sitten kaveriksi 360 taisi mennä sitäkin. Niin. Tää käy ihan mukavasti.
10,5 hehtaaria on nyt kylvetty vehnää ja tänään olisi tarkoitus saada nää tästä kylvettyä. Nyt tulee tää 30 tulee nyt kevätvehnää. Ja sitten loput viljat onkin kauroja. Huomenna päästään kauran kylvöön ja sitten jää vielä rypsiä. Pyörii tuo nuppi tuolla, kun mulla on kamera tuolla raudas kiinni, niin tää nuppi pois. Tosiaan vielä pitää itse kuitenkin väisteessä nostaa ja laskea kone, että se nyt on, mutta no kyllä sen kanssa selviää. Vielä kun sais mutta se ei päisteautomatiikkaa ole, niin päisteautomatiikkaa ja sais täältä toimimaan niin kuin tuolla on oikea automaattiohjauksen nappi, mutta se ei tee mitään. Niin sais sieltä kautta ohjattaa automaattiohjauksen päälle ja kylvökoneen alas. No se nyt ei päistekäännön kanssa ei käytännössä auttaisi mitään, mutta jos sattuu itse kääntämään päisteessä. Tää kylväminen on siitä helppoa, että päiste on aina samanlainen. Aika lailla, niin tai onkin aina saman mittainen aina viereen, kun jätetään ruiskutusurat 20 metrille, 20 metriselle ruiskulle, niin näin. Siellä nyt mennään kakkosvetoon, eli seuraavalla tulee kolmosella tulee urat ja sit näin. Sitkaimet ei oo nyt käytössä, kun on ajanut automaattiohjauksen kanssa. Reunat kierrän kyllä ihan käsineen tähän asti ainakin ajanut. Henkilöpello on rajattua ne aina, mutta tää nyt kun niinku viime kevät meni opetellessa tuon vehkeen kanssa, niin kesällä vasta kun noita viherlantusnurmia murskasin, niin peltojen rajoja ja noita aloin tonne tekemään, mutta se on nyt sitten tänä keväänä ei oo kylvössä oikeastaan sellaisia lohkoja, mihin olisi rajat tehty, että ne nyt on sit pitänyt näille lohkoille luoda uudelleen, mutta toisaalta se ei haittaa. Ne on tullut kylvökoneella, kunhan vaan muistaa tehdä ne oikealla tapaa, niin se on onnistunut ihan. Voisin kattoo ton hehtaarimäärän, kun lisättiin toi heinänsiemen, mutta sillä pitäisi noin 10, no melkein 10 ja ei kun 12,5 pitäisi melkein päästä. Joo, nyt tulee urat ja noin 4 senttiin kylvetään vähän muokkaus pinnan alapuolelle ja vannaspainotusta me on pitänyt noin ton 30 yleensä kevätkynnetyillä ajan aika lailla minimipainotuksella. Ne on niin pehmeitä, mutta nää on savikoja täällä, niin oon nyt tän hyväksi vaan vähän elää, mut ei kuitenkaan niinku traktorin pyörän kohdaltakaan liikaa vielä. Ollut aika hyvä sen puolesta ja kone on tarkka syöttö, nyt ei oo kyllä niinku sen puolesta moittimista. Tää oli muuten aika lailla, no lannoitteen kaukosäädön me olisin ehkä halunnut. Se on semmonen mikä puuttuu ja etulata on toinen. Mutta ollaan selvitty ilman niitä. Nyt kuitenkin, että se syysviljan kylvässä etulata ois, että mie nyt on ruvennut tekemään jonkun verran, että mie vedän suoraan kynnökseen tai kultivoituun syksyllä, mikäli vaan niinku mahdollisuudet sen sallii, niin siinä se olisi kova juttu se etulata. Mutta vielä ollaan selvitty ilman. Tää käy tuolta vetämässä kolmio, nähdään tuolta pitää painaa vaan. Ajoura -1. Täällä tulee samalla numerolla vielä tää pikkupätkä, niin ei mene laskuri sekaisin.
täältä ympäri. Vähän meinas mennä jopa pitkäksi käännös. No ei se. Anneta sen haitata. Automaattiohjaus pelaa kyllä hyvin, täytyy olla tyytyväinen. Tyytyväinen kyllä nyt, että viime keväänä oli vähän säädöt hakusessa ja sitten pyöräkulma-anturi piti traktorista kalibroida, eli täällä on nopea ohjaus ja automaattiohjaus nopea. Itse asiassa nyt saisin kyllä nopean ohjauksenkin käyttöön, jos haluaisin. Se jostain syystä antaa vikakoodin tosta automaattiohjauksesta aina. No melkein aina kun automaattiohjauksen laittaa päälle, niin siellä on joku pyöräkulma-anturiin liittyvä. Sitä ollaan koettu selvitellä, mutta kukaan ei oikein siihen ole osannut sanoa mitään, niin se on nyt sit ollut vaan. Ja ei pysty pikaohjausta käyttämään niin kuin automaattiohjauksen kanssa samaan aikaan, mutta ei sitä nyt, jos itse kääntyy päisteessä kylvökoneen kanssa, niin silloin sitä olisi kaivannut, mutta ei juuri muuten. Ekana. Niin, tää ehti olla tää traktori pari kevättä. Tää on nyt niinku 4. kevät kun kylvetään tällainen. Käytin pikaohjausta kyllä kylväessä, mutta ei sen kummempaa, mutta puhelin alkaa soimaan, niin jatkamme ensi kerran.